Tervetuloa Iltalehden ja ILTVn tilannestudioon. Tämänkertaisessa jaksossa me tarkastelemme Ukraina ja Venäjän etenemisiä Donetskin ja Luhanskin alueella sekä tutustumme Venäjän poikkeuksellisiin linnoitustekniikoihin. Lopuksi katsomme vielä videon improvisoidusta sotakalustosta rintamalta. Studiossa kanssani on Iltalehden sota-asiantuntija Emil Kastehelmi, joka osallistuu tällä kertaa poikkeuksellisesti etäyhteyden välityksellä Lapista käsin. Tervetuloa Emil. Katsotaan ensin rintamalinjoja. Tilanne rintamalla on ilmeisesti jatkunut aktiivisena sekä Donetskin että Luhanskin alueella. Kyllä, eli Ukraina hyökkää tällä hetkellä Vahmutin suunnalla, hieman myös etelässä, mutta Vahmutissa toiminta on nyt ainakin menestyksekkäämpää. Venäjä sen sijaan on käynnistänyt tämmöisen sarjan pienempiä hyökkäyksiä sitten Luhanskin alueella. No mikä se tilanne siellä Vahmutin alueella nyt sitten tarkalleen on? No, Vahmutin alueella Ukraina on onnistunut jatkamaan näitä puskojaan niin kaupungin eteläpuolen suunnalla, mutta toisaalta myös pohjoispuolen suunnalla. Eli Ukraina on tällä hetkellä päässyt pohjoispuolella oikeastaan kiinni tähän Berhivkan tämmöisen pienempään kylään, joissa on ö, tällä hetkellä hieman epäselvää, että kumpi sitä kylää nyt kokonaisuudessaan hallitsee vai hallitseeko kumpikaan. Tämän lisäksi eteläpuolella Klisivkan kylässä Ukraina on käytännössä kiinni. Ö, ö, joidenkin tietojen mukaan Ukraina olisi saanut vallattua tämmöiset taktisesti melko tärkeät ylennyt tän kylän vierestä, joka sitten edesauttaisi myös itse kylän vapauttamista. Ja sitten sen lisäksi Ukraina on onnistunut myös etenemään tonne Bahmutin länsilaidan suunnalle. Eli siellä tällä hetkellä nämä Bahmutin länsipuolen datsat on nyt enemmän tai vähemmän Ukrainan hallussa, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että taistelut lähestyy myös itse tätä Bahmutin kaupunkia yhä enemmän. Ja nyt oikeastaan taistellaankin jo jälleen kaupungin hallinnollisten rajojen sisäpuolella. Kuinka merkittävästä etenemisestä tässä sitten on kyse? Voidaanko jo puhua siitä, että Ukraina tosissaan havittelisi Pahmutin kaupunkia takaisin itselleen? Kyllä tässä alkaa nyt vaaka kallistumaan sen puolelle, että, että Ukraina äh, pyrkii tavoittelemaan täällä ehkä jopa jotain hieman suurempaakin menestystä. Eli Ukraina on, on nyt panostanut tänne jo viikkojen ajan yhä vahvemmin ja nyt sitten näyttää siltä, että siellä hiljalleen alkaa tämä niinku mahdollisuudet aukenemaan niin sanotusti. Mä en usko edelleenkään siihen, että Ukraina pyrkii nyt suoranaisesti valtaamaan Bahmutia takaisin kortteli korttelilta, vaan tässä on mahdollisuuksia siihen, että pyritään saavuttamaan vaikka jonkin jonkinnäköinen saarostus tai ainakin sen uhka. Venäläisethän sitten tässä samalla väittää, että ne olisi kuitenkin lyöneet ukrainalaisia taaksepäin ja saaneet milloin missäkin, milloin mitäkin asemia takaisin. Mutta tällä hetkellä kuitenkaan ei ole suoria todisteita siitä, että venäläiset olisi onnistunut lyömään ukrainalaiset nyt jonnekin pitkälle takaisin, vaan edelleen venäläisillä vaikuttaa olevan melko haastava tilanne tässä rintaman pitämisessä. Mutta vaikka venäläiset väittää, mitä väittää, niin siitä huolimatta uh, ukrainalaisten eteneminen on todistettavissa ihan geolokatoiduilla eli paikannetuilla videoilla. Ja niissä selkeästi osoitetaan, että Ukraina on saanut siellä alueita takaisin. Tietysti pitää muistaa, että edelleenkään ei puhuta mistään juhlamarssista vahvuttiin, vaan tämä on tiukkaa venäläisten vastarinnan päihittämistä, pelto aukeaa kerrallaan edelleenkin tai metsäkaistalle. Eli, eli kyllä tämä Ukrainalle tälläkin suunnalla on, on haastava, haastava kokonaisuus toteuttaa. Täällä Bahmutin yleispiirteisellä alueella edellä mainittujen lisäksi niin Ukraina on onnistunut etenemään myös hieman tuolla Soledarin pohjoispuolisella alueella. Eli tavallaan kun tässä on monta samanaikaista suuntaa, joissa kaikkialla Venäjää isketään hiljalleen taaksepäin, niin saattaa olla, että tästä tulee viikkojen mittaan muodostumaan Venäjälle ihan todellinen ongelma. Ja sitten pitää miettiä sitä, että mistä kaikista kohteista siellä voidaankaan pitää kiinni vai pitääkö nyt sitten keskittyä tämmöisten tärkeimpien kohteiden puolustamiseen. Kuten sanoit, etenemistään on tosiaan Donetskin lisäksi tapahtunut myös Luhanskin alueella ja siellä nimenomaan Venäjän toimesta. Miltä tällä rintamasuunnalla nyt näyttää? Tällä hetkellä on tietoja siitä, että Venäjä on ikään kuin käynnistänyt tämmöisen sarjan, pienempiä hyökkäyksiä. Näistä on tässä viikon mittaan tihkunut erinäisiä videoita, jotka on pystytty paikantamaan ja vaikuttaakin siltä, että tämä hyökkäysaktiivisuus tällä alueella olisi ainakin avointen lähteiden tiedustelutietojen valossa hieman kasvanut. Kuitenkin kysymyksiä herättää, herättää se, että, että miten koordinoitua tämä on ja mitkä tämän tavoitteet on. Venäjähän ei ole nimittäin näillä hyökkäyksillään kuitenkaan missään merkittävissä määrin onnistunut etenemään. Korkeintaan pientä menestystä on havaittu tuolla Kreminnan suunnassa, jossa venäläisillä on ollut tavallaan tämmöinen kärki kohti sitten tota Lyymanin kaupunkia. Mutta siinäkin puhutaan, puhutaan jälleen lähinnä muutamien peltoaukeiden valtaamisesta, eli siinäkään Venäjä ei ole varsinaisesti kovin lähellä näitä tavoitteitaan. Mihin Venäjä nyt sitten Luhanskissa pyrkii? No, kun tarkastellaan tätä Luhanskin alueita tai sitä aluetta, missä tällä hetkellä taisteluita käydään, niin siinä on oikeastaan molempien osapuolten hyökkäysoperaatioille sellainen ongelma, että vaikka siellä joku kylä vapautettaisiinkin, niin siinä voi molempiin suuntiin olla kymmeniä samanlaisia sitten vaan seuraavana jonossa. Eli Luhanskissa on tavallaan nyt tällä hetkellä haastava saada mitään, ainakaan strategisen tason uh, hyötyä laajemmista operaatioista, mutta, mutta ei semmoiset niinku paikallisetkaan menestykset ei, ei ole oikeastaan kovin merkittäviä edes symbolisessa mielessä. Eli, eli siellä puhutaan tämmöisistä, siis käytännössä kaikki taistelut keskittyy tämmöisten aika pienten kylihen ympärille ja on siellä sitten jotain pienehköjä kaupunkejakin siellä täällä, mutta vaikka nekin kaatuis nyt sitten äh, ainakin, ainakin Ukrainalle, niin, niin äh, se, se vaikutus tähän rintaman yleistilanteeseen olisi aika maltillinen. Venäjä nyt voi sitten taas näillä operaatioillaan ehkä, ehkä vähän enemmän saada jotakin aikaan, ainakin tuolla Kreminan suunnassa. Ja voikin olla, että Venäjä pyrkii esimerkiksi niitä Kreminan suunnan metsäalueita nyt sitten saamaan näillä, näillä hyökkäyksillä itelleen, kun se tekee siellä vaikeammaksi tai yrittää tehdä vaikeammaksi ukrainalaisten huoltotilannetta. Sitten ää, voi olla, että se haluaa nämä Luhanskin oblastin hallinnolliset rajat, saavuttaa jälleen, koska sehän tunnetusti menetti ne tuossa viime vuoden puolella. Ja sitten yksi vaihtoehto on kanssa se, että ne haluaa kenties sitoa johonkin tämmöiseen äh, luonnolliseen maaston kohtaan. Nyt sitten tämän etulinjan, esimerkiksi vaikka Zerebets jokeen. Sekä joke ei toisaalta kovin monissa ole mitenkään erityisen merkittävä tai massiivinen vesistöeste, eli ei siinäkään, siinäkään puhuttaisi todennäköisesti mistään rintaman lukkiutumisesta. Eli, eli tässä on tämmöisiä muutamia pienehköjä mahdollisuuksia Venäjälle, äh, mutta, mutta vaikka Venäjä saavuttaisi nämä kaikki, niin se kokonaiskuva äh, nyt sitten tässä sodassa ei kuitenkaan, ei kuitenkaan kovin paljon muuttuisi. Ukrainan sodassa erikoispiirre on ollut poikkeuksellisen runsas juoksuhautojen ja panssarikaivantojen määrä. Ilmeisimmin kyse ei kuitenkaan ole ahkerasti Lapiolla kaivetuista asemista eikä edes kaivureillakaan tehdystä työstä, vaan taustalla on ilmeisesti muutakin. Voisitko Emil avata tätä? Joo, eli kuten sanoit, niin kyse ei ole pelkästään vaan ahkerista Venäläissotilaista tai, tai sitten näistä kaivureista, vaikka niitäkin toki siellä on ollut, etenkin kaivureita. Venäläisillä on myös nimittäin yksi tämmöinen komponentti, jota on todistettavasti käytetty näiden asemien kaivamiseen. Eli kun, kun tehdään satoja ja jälleen satoja kilometrejä puolustuslinnotteita, niin, niin siinä on, on luonnollisesti hyvä, että mukana olisi tavallaan tämmöistä erikoiskalustoa. Ja Venäjällähän tämmöisessä roolissa on tämmöiset äh, niin kuin telatraktoreiden muun muassa pohjalle tehdyt, äh, ihan, ihan tämmöiset niin kuin kaivuutöihin suunnitellut äh, koneet. Näiden laitteiden toiminnasta ja itse asiassa myös niihin iskemisestäkin on ollut videoita, muutamia kappaleita tämän sodan aikana. Ja etenkin iskun kohteina nämä on aika luonnollisia, koska ne on tosiaan tämmöistä spesiaalikalustoa, jota ei äh, ole mitenkään ihan loputtomia määriä siinä, missä sitten vaikka monia muita kaivumetodeja on hieman helpompi äh, sitten toistaa ja sitten korjata tai korvata siis näitä tappioita. Nämä laitteet on siis suunniteltu käytännössä sillä lailla, että ne siirtää maa-ainesta mahdollisimman tehokkaasti, esimerkiksi tehokkaammin kuin tämmöinen perinteinen kaivuri. Ja sitten hyötyä, hyötyä näistä on, on just se, että tavallaan saadaan tämmöisiä valmiita valmisteltuja asemia, joissa on tämmöinen tietyn tapainen raskain pohjatyö jo valmiiksi tehty näillä laitteilla. Toki ää, ei, ei näitä tämmöisiä valmiita asemia rakenna, joten jalkaväki, joka sinne sitten tulee miehittämään, niin, niin tuota, nehän joutuvat tietysti vielä jatkamaan näiden asemien valmistelua ja niiden pitää sitten erinäisiä toimenpiteitä suorittaa, jotta näistä saadaan tavallaan semmoisia kunnolla sotilaskäyttöön sopivia, että ihan pelkkä semmoinen tavallaan perustason kaivanto nyt ei, ei vielä varsinkaan pitkäaikaiseen sotimiseen välttämättä tuo ihan tarpeeksi, tarpeeksi tämmöisiä mahdollisuuksia. Mutta toki sitten jos on kiire ja hätä, niin sekin on aina parempi kuin ei mitään. Kaikkeen nämä venäläisten keksinnötkään eivät pysty. Esimerkiksi Suomessa monin paikoin kivinen maaperä aiheuttaisi ongelmia, mutta Ukrainan pelloilla siellä ä, mullassa, niin näähän toimii juuri kuten nämä on suunniteltu. Vaikka videoissa näkyy, että kaivonta syntyy lopulta melko maltillista tahtia, pitää muistaa, että Venäjällä on ollut kuukausia aikaa näihin linnotustöihin, eikä millään muullakaan välineellä saa kaivettua nopeasti satoja ja taas satoja kilometrejä asemia. Eli, eli tähän ei ole tavallaan mitään tämmöistä niin taikamenetelmää, joilla sitten saisi sais tavallaan tätä väistämättömiä fysiikan lakeja kumottua. Eräs piirre näissä on myös se, että syvemmän kaivannon valmistumisessa kestää luonnollisesti kauemmin kuin matalamman kaivannon tekemisessä. Ja tässä nämä koneet luo mahdollisuuden myös hämäykseen. Eli nopeasti kaivettu matala ää, kaivanto voi näyttää ilmatähystyksessä teoriassa siltä, että käyttökelpoisia puolustuslinnotteita voisi olla puolustajalla enemmän kuin todellisuudessa sitten onkaan. Mutta tämän teoreettisen mahdollisuuden hyödyntämisestä nykyaikaisen ilmatiedustelun aikakaudella juuri Ukrainan sodassa, niin ei ole tietoja ja voi olla, että se, mikä aikanaan on toiminut paremmin, toimii nykyään hieman heikommin. Katsotaan loppuun vielä somevideoita. Tällä kertaa varsin erikoisista ja improvisoidusta räjähteistä. Joo, eli verkossa tässä pyöri hiljattain tämmöinen video, Jossakin määrin ö, erikoisen näköisestä ö, sovelletusta RPG:n rakettien tai siis Singon-rakettien käytöstä. Ö, tässä ei nyt ole ihan tietenkään satavarmaa, että mikä, mikä tämän, tämän ajatuksensa perimmäinen syy on ollut, mutta tota, mikäli mä nyt analysoisin tässä videolla näkyvää oikein, niin vaikuttaisi siltä, että nämä sotilaat on pyrkinyt kasaamaan olemassa olevista tarvikkeista jonkinnäköistä tämmöistä putkiraivaimen tyyppistä ää, laitetta. Kansainvälisesti tämä ehkä tämän tyyppinen olisi, olisi enemmänkin tunnettu Bangalore-torpedona, mutta tuota, kaiken kaikkiaan mä uskon, että tällaista toiminnallisuutta tällä virityksellä on haettu. Kuinka toimivina aseina näitä räjähteitä voi sitten pitää? No tietysti lähtökohtaisesti putkiraivaanhan on ihan, ihan edelleenkin puolustusvoimien käytössä oleva laite. Eli siis siinä on käytännössä ää, ajatuksena se, että on tämmöinen pitkä lasikuituputki, jossa on sisällä TNTtä ja se sitten työnnetään vihollisen este, rakentamaan esteeseen, jossa on vaikka jotakin miinotteita tai piikkilankaa siinä ja sitten putkiraivaan räjähtää ja raivaa tien ää, ää, sitten joka voi siitä edetä ja jatkaa hyökkäystään. Mutta tässä kyseisessä laitteessa, mikä me, täl, mikä me tällä hetkellä nähdään, niin ongelmana on ehkä se, että siinä on nimenomaan käytetty ää, näitä RPG-raketteja, ei mitään tavallaan tarkoitukseensa varsinaisesti suunniteltua TNT-putkea. Eli kuten videossa nähdään, niin tähän on rakennettu äh, niin kuin siis ontelorakenteista. Eli, eli jos mietitään, että ontelopanos, niin sehän ei ole välttämättä tässä yhteydessä se semmoinen kaikista äh, optimaalisin ratkaisu, kun pyritään äh, rakentamaan tämmöistä putkiraivainta. Putkiraivaimen tarkoitus olisi räjähtää voimallisesti ympärille, mutta tässä virityksessä räjähdys ei välttämättä suuntaudu tarkoituksenmukaisimmalla tavalla, jos mä oon nyt tulkinnut näiden rakettien malleja oikein. rpg luonnollisesti on useamman mallisia raketteja nimittäin saatavilla. Toisaalta on myös tosiasia, että mikäli vaihtoehtoja ei ole, niin se on sitten hyvä, että on kuitenkin jonkinnäköinen vaihtoehto, jota voidaan käyttää, kun sitä oikeasti tarvitaan. Eli sehän on tietysti helppo täältä kodin nojatuolista niin sanotusti sanoa, että nyt ei ole oikeanlaisesti rakennettu putkiraivaan, kun ei ole nyt sitten tällaisia ja tällaisia palasia, mutta fakta on silti se, että mikäli pitää päästä yksinkertaisesti asemissa eteenpäin, että kun liikettä pitää jollakin lailla edistää, niin tämmöinen viritys voi olla siinä tilanteessa sitten kultaakin kalliimpi. Eli, eli kaiken kaikkiaan on parempi, että on käytössä jotain kuin että ei olisi käytössä yhtään mitään. Kiitoksia Emil sinne etäyhteyden päähän. Tässä oli tämän viikon tilannestudio. Tilannestudio jää nyt muutaman viikon käsätauolle ja palaamme asiaan jälleen elokuun puolen välin jälkeen. Näkemiin.